ja herrat, näyttää siltä, että joudumme tekemään välilaskun Ganderiin. Täällä voi kohta yöpyä lähes 7000 ihmistä. Siis Jeesus melkein saman verran, mitä täällä asuu. Vuonna 86 ensimmäinen naiskapteeni USA:n ilmailussa. Yhtäkkiä on ohjaamossa, yhtäkkiä siivet mä saan. Yhtäkkiä kaikki ne, jotka mua vastusti, voi hakea omat juomat. Kouluun. Siellä ne laittoi ruokaa 7000 ihmistä.